5 kilpailijaa, joista jokainen tahtoo voittaa. Pelialueena Pierumäeltä mökki, josta löytyy useita eri huoneita ja monia piiloja. Tässä kilpailussa on vain yksi voittaja, koska tämä on piilotusta Pierumäellä. Noniin, heippa! Mä menen tänne pihalle. Joo, mä piilotan tänne kotiin sillä väliin. Heippa! Noniin, mennään tänne ylös, kun täällä on nää ukkelit. Eikä siis. Täällä on tosiaan Myski, sitten Morten, sitten täällä on Timu ja sitten täällä on... Ketän nimi oli? Patunski. Se oli Patunski. Piilotetaan tästä nää järjestyksessä. Noin. Musta tuntuu, että ne on tosi jyrkät nää portaat, täytyy mennä varovasti. Okei, eli täällä pihalla nyt ollaan. Täällä on tosi upea sää. Täällä pihalla. Elikkä siis. Tää on ihan samanlainen tää mökki tässä. Ihan sama kuin siinä viime Pierumäki-video, missä me piilotetaan täällä Pierumäellä. Ihan sama mökki, mut vaan peilikuva. Niin jos ootte kattonut sen meidän aikaisemman piilotusta Pierumäellä videon, niin silloin me oltiin tuolla tossa mökissä. Tuolla noin. Oisko tyyliin hyvä paikka Myskikselle jossain täällä saunassa? Vai olisiko tuolla? Toi olisi muuten aika hyvä. Sinne kyllä Susis varmaan kattoo heti. Vai Roskis? Onks tää ketään? Se on tyhjä, Nyt ihmiset, nyt tulee vuosisadan piilo. Kattokaa ja ihailkaa. Tää on oikeesti, tää on vuosisadan piilo. Tää on niin hyvä. Susis ei tuu ikinä löytää sitä täältä Roskiksen sisältä. Noniin. Susis ei varpina epäile tosta paikasta. Tää on näin kova, että ei oo ketään. Nyt musta tuntuu, että mä oon Nyt musta tuntuu, että mä oon piilotuksen mestari. Seuraavaksi pitäisi piilottaa Morten. Eli tämmönen kala. Mä vähän mietin aikaisemmin tälle Mortenille piiloa. Ja mä katsoin tänne. Täällä, tuolla on Myskis tuolla saunassa. Mut täällä sauna edessä on tämmönen vilvottelupenkki. Sitten pääsee näköjään terassille. Noin niin, tähän. Ja mä huomasin, että täällä alla olisi aika hyvä piilo. Mut mä tajusin tän. Tätä voi vähän siirtää. Tätä penkkiä. Sille tänne tulee aukko. Ja sitten mä voin pistää Mortenin tänne nurkkaan. Ja työntää tän penkin tästä näin, tonne seinään, sillä että se on tuolla tolleen jumissa. Ja sit, kato, kun katsoo tänne alle, niin tuolla se on. Ja sitten, koska täällä näkyy tämmönen pikku tupsu, niin mä pistän ton tohon päälle. Ja nyt Susis ei epäilekään tostakaan se ei mitään. Ja tuolla vähän näkyy se häntää, mut en mä usko, että se huomaa. Elikkä siis, nyt on 2/4 piilotettu. Täällä on vielä jäljellä, oi vitsi, 2 sukkelia, jotka pitää piilottaa ja ne näkyy tässä. Ja tosiaan, mä olin unohtanut, että tässä pelissä on myös mukana Burkina. Nähdään sit vähän myöhemmin, mitä sen kanssa kävi. Mä oon nyt noin molemmat laittanut tonne saunan puolelle, tai sinne päin. Niin nyt jos mä menen ihan tänne vastakkaiseen paikkaan, eli täällä on sauna ja eteinen, niin tänne ihan sivuhuoneisiin. Jos täältä löytyisi joku piilotyyli. Oh, tää on vitsin hyvä. Tää on vitsin hyvä. Siis mä oon oikeesti ihan mestari tässä piilotuksessa. Susis ei tästäkään epäile mitään, jos mä laitan Timun tänne, näin. Tää on joku tuuletusräppänä. Sit laitan tää räppänä kiinni ja noin. Sit mä vedän tän verhon tähän eteen. Sit se saattaa vähän katsoa, että onko täällä, jos siellä on seinä. Oh yeah! Onko tästä tulee niin hyvä. Sitten nää yksi, eli iso possu piilaan. Täällä sinä olet. Potunski. Tää on vähän isompi kaveri. Mulla on nyt 2 tuolla. 1 tuolla. Se oisko sit tää vika jonnekin tänne keittiöön. Tää on tosi iso, jos huomaatte, niinku monen kämmenen kokonen. Musta tuntuu, että nyt mä keksin loistavan piilon Potunskille. Nyt näettekö sitä?
tuolla ylhäällä on tommonen tän mikron. Yläpuolella on tommonen tila. Niin jos mä heitän Potuntskin sinne, eikö se ole aika hyvä piilo? Siellä se Potuntski nyt on. Se on kyllä aika helppo piilo, mut se on niin iso, ettei sitä pysty piilottaa parempaakaan paikkaa. Eli mä oon muuten piilottanut kaikki. Paitsi Burginan. Sitten mennään vaan hakee susis pihalta. Sieltä se kaukau tulee. No niin, tuu vaan. On vaikeet piilot. Joo. No niin, eli lähdetään sitten etsimään niitä tyyppejä, ketä siellä nyt olikaan piilossa. Mä voin sanoa, että Mä voin sanoa, että nää ei oo mitään kovin No, on nää aika vaikeita. Ainakin jotkut. Missäs täällä nyt on jotain? Täällä on talvi ja ikkunatkin on auki ja täällä on silti ihan vitsin kuuma. Hei, katos, täällä onkin. Hei! En mä siis nyt piilot. Oliks toi mukana? Oliks toi mukana? Joo. Siis miksi ei ollut tossa? Ei se ollut siinä. No tää nyt se löytyy. Ei löytynyt! Voinko mä piilottaa sen vielä? Piilota sit. No niin, mene tonne nurkkaan. Joo, sä voit nukkua odotellessa. Se on tuolla alla. Nyt tää hämäysääniä. Oi, mitä ihmettä! No niin, voit tulla. Nukkuminen loppuu. Mites tossa nyt olikin käynyt sillä? No kun se ei ollut siellä mitään. Mä mietinkin, etteikö niitä ollut 5. 5 niitä pitääkin olla. Piilauskaapissa. Ja tosiaan pieninhän niistä piiloutujista on se Morten, se oranssi pötkylä. Ne muut on kaikki aika isoja. Täällä saunassa on kyllä yhtään mitään. Tää on niin sus. Tää on niin sus. Tässä on ihan tälleen. Siellä on myski. Mä ajattelin, että toi on vaikein piilo. Susis et ikinä löytää sen täältä roskiksen sisällä. Miksi sä katoit sinne? No koska miksi tää roskis olisi normaalisti tälleen? Niin. Eli myskissä on tämän kierroksen periaatteessa häviäjä. Mä oon yllättynyt, että sä löysit tuolta roskiksesta ekana. Täällä on myös vähän helpompiakin. Onks täällä samanlaiset kuin viimeksi oli? Joo, on. Oho, ja siellä! Vitsi! Mä olin ihan varma, että sä vaan avaat tätä verhoa näin, oot silleen, siellä on seinä. Mun mielestä Timu oli viimeksikin siellä. Flashback. Mahtuuko tää tänne? Mahtuu. Heippa! Niin muuten oli! Et voi tosiaan olla ihan missä vaan. Kaapeissa. Miksi tää kaapeissa? Joo, se on ihan kauhea. Sitä pitää hakatakin. No täältä huoneesta löytyy varmaan jotain. Ei täällä ole mitään. On täällä. Tarkkuutta. Vasta 1/5 on löytynyt. Mitä 2han? Miten mukaan? Myskisää. Ai no tyhmä Timmu. Mikä täällä on joku lippis? Laita se päähän. Tää ei oo kyllä meidän. No laita se päähän kumminkin. Toi on etsijähattu. Okay. Se ois ovela, jos täällä välissä ois. Mut ei oo. Mä mietin pistää sinne. Missä ihmeessä täällä voi olla? Mennääs nyt tänne ylös. Mut onks mä löytänyt sun mielestä vaikeimmat ensin? No ethän nyt oo. Täällä on yksi ihan sika. Mut ihan tosi helppo. Sä et oo löytänyt sitä vieläkään. Ei täällä ylhäällä kyllä ole mitään. Itse tää oli vaikeampaa mitä mä muistin. Tuolla, nonni. Mitä löysitkö sä? Tuolla on joku tommonen possu. Nonni.
Miten sä oot edes saanut sen? No, mä vähän jouduin kiipeilemään, se oli pikku operaatio. 3/5 löytynyt. Enää 2 jäljellä, mä en edes muista missä ne on. Morten on paha, se on niin pieni. Mikä ihme villisika tänne tuli? Tän Lego-ukkeli on näköjään tippunut. Joo, mä vähän niinku... Onko nyt näin vaikeeta? Pitääkö mun tehdä joku pikku rajaus? Joo, mielellään. Ja mä muistin väärin ja rajasin pois paikan, jossa Burgina on. Se kattoo jo sinne penkin alle. Ei kai tässä muu auta kun kattoo seuraavaksi kaikki keittiön kaapit läpi. Ei näkynyt kyllä kaapeissa. Mä tein väärän rajauksen. Palautetaan sittenkin tuolla toi tila takaisin peliin. Mitäs sä nyt mokailet näin paljon tässä? Tän rajauksen sijaan otetaan tuolta toi vasen huone pois. Sieltä itse asiassa toi toinenkin huone pois. Mikä tämä on? Mä en tiedä mikä tää laitees on. Ja tää ei aukee. No et säkään oo sitä saanut. Hei, mikä kulo täällä? Tää olisi ihan sika hyvä. Missä? Täällä näin. Ai jo takana. Mut ei siellä oo mitään. Ja sullehan nyt kävi ilmiselväksi, että täällä eteishuoneessa on jokin. Niin on. Kengässä voi olla. No noi kengät mun jalassa, mut... Monot läpi. Ai täällä on joku siivouskaappi, en mä tiedä. Ok, on pikku rajauksen aika. Sulle ei nyt näköjään näy löytyvän. Niin. Mä pistän tästä koko keittiö säppiin. Täällä olohuoneessa on aivan takuulla jossain jotain. Meikä vaan täällä chillailee, kun Susi setti. Epätoivoisesti. Asia selvä. Istuuko sä jonkun päällä? Todistusaineisto on tässä. Pikku lisävikki, koska ei nyt näy löytyvän. Elikkä siis päätä korkeammalla ei oo. Nää on enemmän niinku matalalla. Että ei tarvitse tuolta katon rajasta etsiä. Ei täällä oo mitään. Onko? Ettei tässä menisi nyt ihan liikaa, niin mä otan olohuoneekin tästä pois. Eli mitä on jäljellä? Jäljellä on tuo huone ja sitten tää koko ala. Täällä ja sitten yläkerta. Mennään tänne ylös, vaikka mä oon täällä jo 3 kertaa. Ei täällä mitään ole. No otetaan nyt tää yläkertakin täältä pois. Mitä ihmettä? Ettei tässä menisi koko päivää, kun munkin täytyy ehtiä etsimään. Eli jäljellä on enää täällä koko tämä alue. Eteinen ja sitten täällä nämä saunatilat. Ei hitsi, täällä on joku sateenvarjo. Onko? Onko sä laittanut tänne sisään? Ei täällä saunassa voi niinku olla. Ei hitsi, täällä on jotain tämmösiä lauteiden alla. Täällä tämmösiä holoja, mihin pystyy nuorten laittaa. Ei hitsit. Miten mä saan sen pois tuolta? Se on jumissa tuolla. Tää penkki on siirrettävä, mä voin vetää sitä. Oliko hyvä piilo? Oli, Morten. Toivottavasti se ei mennyt pölyyn, sen välissä oli aika pölystä. Nyt enää Burgina. Eli Burgina on tosiaan tämän kierroksen voittaja. Ja se on täällä eteisessä. Nyt on paha. Ei oo missään niinku sellaisessa tommosessa kaauksessa. Onko se täällä oikeesti? Älä jaksa, kato kun mä katsoin tän kaapin. Sieltä löytyy. Eka rundi voittaja on Burgina!
No niin, eli Kaukao lähtee nyt tonne ulos. Heippa! Okei, eli täällä nää nytten on nää tyypit. Laitetaan vaikka Timu ekaksi johonkin. Viedään tää Timu vaikka tänne yläkertaan. Mihin mä tän saisin laitettua? Jos mä laitan tän vaikka johonkin tänne näin. Tässä on joku tämmönen musta juttu. Sitä vähän siirrän ja laitan Timun sinne sen taakse. Ja sit peittoa vähän tohon päälle. Noin, se on ihan hyvä. Sitten Morten. Tän mä tiedänkin jo mihin mä tän haluun pistää. Pistän tän johonkin tänne ylös. Tänne. Verhon taakse. Noin. Sieltä sitä ei Kaukao ei oo tuu löytää ikinä. Sitten tää possu. Tää läskipossu, niin laitetaan se vaikka tänne johonkin kaappiin. No kato, siellä se Kaukao onkin. Äläs nyt kato yhtään tänne näin. En mä sittenkään voi laittaa sitä tonne. Okei, nyt mä laitan sen, kun se lähti tonne johonkin kauemmas. Niin tonne vaan. Heippa! Sitten Burgina. Tän mä tiedänkin jo mihin mä tän haluun pistää. Eli tänne eteisen kaapin himputin siivousämpäriin. Näin ja sit noi tohon päälle. Noin ja se tonne kaappiin ja ovi kiinni. Se on hyvä piilo. Sitten enää tää myskis, minkä mä voisin kyllä laittaa tänne johonkin saunatilaan. Jos täällä vaan olisi joku paikka, mihin sen voisi laittaa. Ehkä mä laitan sen jopa tänne pesukoneeseen, tonne niinku ylös tolleen, niin sit se ei välttämättä löydä, vaikka se kattois tänne. Joo, toi on hyvä. Sitten toi kiinni. Noin. Sitten on tosiaan kaikki piilotettu, joten mennään hakee Kaukao täältä ulkoa. No niin, moikka. Moi. Pitää laittaa villasukat jalkaan, kun täällä on sen verran kylmät lattiat. Joo. Kaapissa olisi niin tylsä piilo, mutta kai nääkin pitää katsoa. Musta tuntuu, että sä oot laittanut jotain niinku sille niinku ylös. Ylhäältä aina löytyy parhaat piilot. Jos Timu on täällä, niin sit tää maailma on kirottu. Ei sentään. Mä en muista edes itekään mihin mä oon laittanut, et onks tässä huoneessa vaikka. Joo, täällä ei oo kyllä mitään. Hei! Nyt löytyy. Sieltä niin löytyy Iso possu. läski kärsivä possu. Ei. Hetkonen. Morten. Sieltä löytyy. Mitä hitsiä? Musta tuntuu, että sä oot laittanut saunaan, koska sauna on kumminkin sulle semmonen kiva paikka. Miten niin? Leikataan pois. Myskis! On enää Timu ja Burgina jäljellä. Vitsi, tää on Burgina voitti viimeksi. Eli jos Burgina voittaa nyt, niin se kruunataan Piilatusta Pierumäellä ehdottomaksi voittajaksi. Eli jäljellä on vielä Burgina ja kuka siellä sitten onkaan? Kuka siellä edes on? Burgina ja Timu. Läs ylös.
Mut mä en nyt viitsinyt laittaa niin vaikeisiin Joo, mulla tässä menee piiloihin. koko päivä. Täällä ylhäällä sä et olekaan vielä käynytkään. Tää on muuten tällä viiletti, kun meillä oli kylmää. Täällä on muuten tyynä. Ai, mä löysin! Oi jee! Vitsit sikseen. Tässä on ihan selvä Timun pää, eikö ookin? On muuten. Kato, silmä. Joo, nenä ja toi sit on tossa muuten se niin. Tässä, kattokaa tossa vieressä Timun pää ja tässä tää pistorasia tai tää mikä tossa saa TVn ja radionkin tai jotain semmoista. 2,000 years later. Sitä itse saunasta. Täällä. Ai pistä kovalon päällä. Ai että sit saunataan. Mitä ihmettä? Mitä täällä tapahtuu? Saunon! Tähän väliin tulee rajaus. Molemmat makuuhuoneet täältä. Tämä makuuhuone ja sitten tämä makuuhuone pois. Seuraavaksi tulee lisää rajausta, keittiö pois. Voisiko olla ylhäällä? Ei näy täälläkään. Hello there. Tää viltti on epäilyttävä. Tässä on 2 vilttiä. Näköjään. Onko siinä 3 peräti? Ja sieltä löytyy Timu. Siis mitä? Eli Burkina on voittaja! Burkina on voittaja! Mun täytyy nyt etsiä sekin vielä. Ja nyt tulee, kun on enää yksi hahmo jäljellä, niin tulee rajausta olohuone, yläkerta ja sauna pois. Eli se on tässä tilassa taas. Kyllä. Täällä! Burkina, sinä olet voittanut Piilosta Pierumäellä haasteen. Burkina on voittaja! Ja aplodeja sille! Älä nyt heiluta sitä liikaa!